Pese kädet ennen saaliin käsittelyä tai käytä kertakäyttökäsineitä. Taita jalkaa reilusti ulospäin ja leikkaa se irti lonkkanivelestä. Tee viilot lapaluiden ja selkärangan väliin ja vedä ranka irti. Irrota siipi leikkaamalla lapaluun ulkopintaa pitkin olkaniveleen ja katkaise jänteet. Leikkaa lyhyin viilloin solisluuta ja rintalastaa myötäillen rintalihat irti. Ruhon osat, jalat, siivet, selkä ja kaularanka, rintalihat, sisäfileet, rintalasta.